Hei vaan ja tervetuloa Tekniikka-torstain pariin pitkästä aikaa. Mulla on tässä vähän välillä ollut teknisiä ongelmia, mutta nyt ollaan taas back to business. Ja tällä kertaa mä oon siis todella inspiroitunut viime viikonloppuna olleesta Matka luovuuteen -tapahtumasta, jossa tehtiin todella paljon geliplatingillä, eli tämmöisellä geelimäisellä levyllä erilaisia tekniikoita. Ja osa niistä tekniikoista oli mulle ennestään tuttuja, mutta kaiken kaikkiaan tapahtuma innosti mut ottamaan tämän geliplatin ulos kaapista uudelleen. Ja se on aina parasta mun mielestä kursseille osallistumisessa, että innostuu uudelleen just niistä tarvikkeista, mitä jo on. Ja millä jo periaatteessa osaakin tehdä aika paljon, mutta monesti se jotenkin kun se suuri innostus uudesta tarvikkeesta on mennyt, niin sitten se tahtoo vähän niin kuin hukkua sinne kaapin pohjalle. Ja sitten toisaalta mä teen tosi paljon geliplatilla mun asiakkaiden kanssa, eli kehitysvammaisten henkilöiden kanssa töitä, jolloin mä en itse sitten taas ihan hirveästi pääse kokeilemaan, kun mä ohjaan muita. Niin nyt on tosi kiva olla innostunut itse taas tästä tekemisestä. Ja geliplate on tämmönen geelimäinen levy, ihan nimensä mukaisesti. Ja se on tämmönen, sanoisinko, sentin paksunen levy, jota voi käyttää erilaiseen tämmöiseen printtaamiseen. Ja geliplatin kanssa käytetään akryylimaaleja. Ja mulla on tällä kertaa käytössä tämmöiset neonvärit. Nämä on mun mielestä, mä oon tällä hetkellä niin aivan ihastunut tällaisiin todella kirkkaisiin väreihin. Ja mä ajattelin, että mä lähden kokeilemaan niiden käyttämistä tämän geliplatin kanssa. Geliplatille tai se väri levitetään useimmiten tämmöisellä telalla. Ja oikeastaan tämä geliplate on semmoinen, että tämän kanssa voi käyttää melko lailla mitä vaan. Mutta pitää olla varovainen, että tähän itse levyyn ei laita mitään terävää, koska terävä sitten taas rikkoo tämän pinnan. Ja kohta te näette, että kaikki mikä tämän pinnan rikkoo, niin se tulee näkymään siinä valmiissa printissä. Eli silleen pitää olla hieman varovainen, mutta muuten tämän kanssa on mielikuvitusvarajana, mitä tähän voi käyttää. Ja tässä printtauksessa on niin, että vähemmän on enemmän. Eli jos tähän laittaa ihan hirveästi maalia tähän levyyn, niin se tarkoittaa sitä, että se lopputulos ei ole niin hieno, koska ne kuviot ei sieltä erotu kunnolla. Ja mä aloitan tämän siis vaan laittamalla näitä värejä. Mä sain hyvän neuvon siellä, kun mä olin siellä kurssilla, mitä mä en ole itse varmaan tullut koskaan niin kuin ajatelleeksi, että kannattaa sanoa ääneen. Eli kun geliplatissa sekoitetaan värejä, ja koko tämä idea tulee tavallaan siitä, että ne värit sitten tekee hienoja yhdistelmiä ja sotkeutuu vähän toisiinsa. Mutta jos ajatellaan semmoista perinteistä värioppia, niin vastavärejä ei kannata sekoittaa keskenään, koska siinä on aina tuloksena ruskea. Eli kun sä yhdistät punaista ja vihreätä, kun ne sekoittuu, saadaan ruskeata. Keltainen ja violetti samoiten. Eli kannattaa joko hakea lähivärejä, tai sitten hakea sellaiset yhdistelmät, mitkä ei tuota ruskeata, kun niitä sekoittaa keskenään, sininen ja keltainen. Et kannattaa vähän miettiä sitä väriympyrää, kun lähtee sekoittamaan näitä värejä. Ja mä lähden sekoittamaan näitä värejä niin, että mun ei ole tarkoituksena saada niitä kokonaan sekaisin. Eli mä en halua tähän mitään yhtä tasaista värimattoa, vaan mä haluan, että sinne jää laikkuja. Näin. Eli nyt siellä on vielä selkeästi havaittavissa ne eri värit, mutta silti ne on vähän sekoittuneita toisiinsa. Ja akryylimaali kuivuu verrattain nopeasti, joten tässä ei kannata ihan hirveästi hukata aikaa. Mä haluan tänne lehtiä. Tähän geliplateen voi käyttää ihan mitä vaan, mikä tuottaa tähän tekstuuria ja erilaisia kuvioita. Ja parhaat idikset on yleensä se, että käyttää mielikuvitusta ja katsoo ympärilleen, mitä ympäristöstä löytyy. Mä en ole ihan varma, koska nämä lehdet itse asiassa kannattaa laittaa toisinpäin, koska tuolla toisella puolella on selkeästi parempi tekstuuri. Katsotaan. Nyt on mahdollisuus, kun me otetaan nuo lehdet tosta, niin jos teillä on jotain, mihin ne voi läntätä,
jotain valmista. Tai joku, näkyykö sinne kameraan, eli mä otan sen värin näistä. Vielä talteen. Ihana tuoksu tulee näistä mustaherukan lehdistä. Noin. Pieni pöytä mulla, ne ei mennä pysy tavarat tässä. Sitten mä laitan tämän paperin tähän gelipleitin päälle. Ja silitän tän tähän kiinni. Ja täällä näkyy mun mielestä aika hienosti näiden lehtien kuviot. Joo, tosi kiva.